Teen töitä huipputeknologian firmojen asioissa patenttiasiamiehenä. Luonto ja pohjoisen luonnon säilyttäminen on minulle tärkeää. Voima tulee luonnosta, niin hyvinvointina ihmisille kuin puhtaan energian tuotannossa, mikä onkin minun asiantuntijuuden erikoisosaamista. Oululla on mahdollisuus hyvään nosteeseen. Meillä on kesällä asuntomessut ja ensi vuonna Oulu on Euroopan kulttuuripääkaupunki, joten nyt on aika nostaa kaupungin talous kuntoon. Ouluun on mahdollista palauttaa Euroopan komeimmat kaupunkimaisemat. Merikosken patomaisemille on olemassa vaihtoehtoja, joista hyötyisi koko Oulu ja kasvava matkailijamäärä. Työpaikkoja on saatava Ouluun lisää, se on selvä. Kun yritykset menestyvät, saamme talouden kasvuun ja kaupunki saa lisää verotuloja. Tästä hyötyvät kaikki. Silloin voimme saada positiivisen talouskierteen ja välttää säästöpäätöksiä sekä jopa pienentää verotusta. Olen Tapio Kankaala, kuntavaaliehdokas numerolla 424. Työtä tekijöille.